Morjesta, morjesta. Extempore video tunnekehon aakkosiin tällaisesta ilosta, koska minulla on lapsivapaa ilta ja ollaan kavereiden kanssa menossa vähän syömään ja viettää pikkujoulua. Toki 10 on jo niin kuin deadline kotiin takaisin, mutta sitä ennen ehdin nauttia ehkä 1-2 lasia viiniä ja hyvää ruokaa, hyvää seuraa. Niin tää on niin kuin ihan tosi mahtava juttu ja on tosi innossa, niin jipii, pääsen tuulettumaan, mamma pääsee. Kaikki ollaan lapsia, niin tietää tämän tunteen, että kun saa joskus syödä rauhassa, saa joskus jutella rauhassa, ettei tarvitse keskeyttää sitä niin kuin 100 kertaa. Saa nauttia ihan omasta itsestään ja omasta ruuastaan, niin se on kyllä tosi mahtavaa. Ja tämä, niin kuin tämä ilohan on sellainen, se on niin mahtava tunne, tarvitaan tosi paljon muista elämässä iloa. Jos ilo katoaa, niin silloin ei kaikki ole hyvin mielestäni. Ja yritän vaalia totta kai sitä arjessakin sitä iloa, eli lasten kanssa totta kai se, en sano, että kun on lapsissa nyt erossa, että sen takia nyt olisin erityisen iloinen kun lasten kanssa kun on, niin siitä saa tosi paljon iloa. Mutta nyt tosiaan kun ei ole lapsia, niin iloisten siitäkin, että se on tietynlainen vapauden tunnekin, että voi vaan olla ja voin vaan tehdä tässä videota. Yleensä kun on näitä tällaisia extempore-videoita tehnyt, on vaunulenkillä ja työnnän vaunua. Nyt mun ei tarvitse kantaa muuta kuin tällaista painavaa käsilaukkua. Ja jotenkin on tosi iloinen, että asun Tampereella. Tämä on tosi mahtava kaupunki. Täällä on niin kuin, tosi paljon sellaista asioita, mistä voi olla iloinen. Ihan hyviä tyyppejä, innostava ilmapiiri. Tampere on kyllä sellainen kaunis kaupunki kaiken kaikkiaan. Että tämä on siisti juttu. Nautin myöskin tästä Tampereen joulutunnelmasta. Se tuo mulle iloa, mitä ei ehkä sitten pienillä paikkakunnilla niin tiedäkään. Ja kaikki on mahdollista täällä. On löytyy ihan mitä sä haluat, niin kaikki löytyy tästä sitten. Ja TKL, eli Tampereen kaupungin liikenne, tuo hyvin aina keskustaan bussilla sitten. Mutta iloitkaa, nauttikaa, yrittäkää niin kuin miettiä. Se on ehkä pointtina nyt tässä videolla, että sitä niin kuin tehkää sellaisia asioita, mitkä tuo teille sitä iloa. Te olette ansainnut sen ihan oikeasti. Että sitä iloa ja nautintoa saa olla siinä arjessa viikossa. Jos ei nyt joka päivä pysty niin kuin kokemaan ilon tunteina, ei siinä mitään. Mutta miettikää sellaisia juttuja, mitkä tekee teidät iloiseksi. Mulla on tietysti niitä paljon, mutta tämä on erityisen iloinen aihe. Että saa tässä myöskin sitä vapautta tuntea. Mutta tosiaan lasten kanssa, kun tehdään jotain, pelaillaan tai pääsen salille tai pääsen lenkille yksin tai mitä nyt vaan, se tuo iloa. Ja sitä kun fiilistelee sitä ilon tunnetta, niin sä tunnet myöskin todennäköisesti sen siinä kehossa, että se tuntuu aika sellaista kepeältä ja hyvältä se keho myös silloin. Ja vaikka itsellä on sellainen flunssa tuossa takana, niin nyt kun tiesin, että tämä on tulossa, niin tämä ilta, niin nyt tuntuu tosi sellaista hyvältä ja kepeältä olo, koska se mieli on kepeä ja iloinen. Ja sitä tarvitaan vaan ja on varma, että illasta tulee hauska ja saattaa olla tunnepitoinenkin, mutta ei se mitään haittaa. Mutta toivotan teillekin hauskoja iltoja ystävien kanssa ja perheenne kanssa ja muunkin kanssa. Ja tässä tosiaan näette, mä oon vähän täällä Tampereen syrjäisillä kujilla, niin tässä näette tää Tampereen meininkiä fiilistä sitten. No niin, ei mitään. Hauskaa, no mä sanon loppuviikkoa nyt teille. En tiedä milloin lataan tämän videon tonne, mutta nähtäväksenne, mutta ollaan kuulolla. Iloitaan itsestämme ja toisistamme. Moi moi!